Mutta hei, minä olen Maleksaksi 2. Tämä on Observation. Mitä meidän kuuluu tehdä? What would you like me to do? Give me a diagnostic, Sam. I need to know why I can't get into Universal. Koska sä oot avaruusasemalla, etkä Amerikassa Universal tuolla huvipuistossa. Sen takia. Mikä on Universal ensinnäkään niin kuin tässä kontekstissa? Gathering data. Module EAS-1 is pressurized. The problem must be somewhere else then. Power in module EAS-1 is online. Don't worry about EAS-1, just work out why I can't access Universal. The fuck is Universal? Onko se, niin onko se tää keskimmäinen tässä? Elikkä UN. Okei, okay, fine. Module UN-1 is pressurized. Pressure's good then. What else? Module UN-1 hull contact points to EAS-3 are unresponsive. This sounds bad. Okay, so the power is fine, but the hull connection points are misaligned. That we can fix. I can't get them open from here, but you should be able to reclamp the contact points from outside. Looks like you're going on your first spacewalk, Sam. Before you go outside, though, we need to update your sphere firmware to allow for exterior use. Minkä takia se on ensinnäkin niinku yleensäkään niinku jäljessä? EAS-11. Once you're fully updated, we'll get you outside. I'm granting you EVA permission now. The internal airlock hatch is now open. Elikkä sä oot jonnekin 11 mun pitää mennä, elikkä se on tonne. Elikkä, ja me ollaan täällä. Cool. Connect sphere. Onks tää nyt se 11, mihin meidän kuuluu mennä? Koska täällä ei niinku jumalata ensinnäkään... Vittu, minkäänlaisia suuntaviittoja näitten hommien suhteen. What would you like me to do, Emma? You need to get outside to those clamps in the sphere. You might have to flash your firmware in EAS-11 first. Me ollaan EAS-11. Ja toi ovi olisi varmaan syytä laittaa kiinni. Hei. Sphere upgrade required. How do I do? Why? Elikkä pitäis mun johonkin tähän töhöillä nyt niinku ensin. And HVC high variation code that provides Sam with the sphere upgrade EXT1 skikkeby script. This must be combined with the appropriate compiler in the Sam OS mainframe. Okay. Viereisessä huoneessa. Ja mun pitää täällä nyt varmaankin. Mut tossahan on saatana kamera. Elikkä mun pitää varmaan nyt tässä kohtaa... Connected sphere... Okay, scan. Sphere upgrade procedure.
To allow for maximum mobility and protection from vacuum of space, there are minimum of 3 sphere upgrades for additional abilities helpful in carrying out their relevant work. Prior to extravehicular activity EVA, scanning the appropriate upgrades with the sphere in EAS 11 will allow a new firmware to be applied, enabling these features. Using a terminal or placing a request on SAM, users may combine the script compiler with all features feature script to apply. Angra. Once applied, these features remain permanent and require full reboot to remove. Okei. Okay. Elikkä siis mun pitää skannan, että mihin vittuun ne hävis? Onko mä ihan... Oh no. Data recovered. Scan. An HEV, a high variation code that provides SAM with the sphere upgrade, blah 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 blah. This must be combined with an appropriate compiler in the blah blah blah. Cool. Ja niin poispäin, some mainframeissa. Combine files in the memory core SAM OS. Data combination available. Combine files to memory core. SAM OS. Cool. Miten? Mä en tiedä ollenkaan. Tää sanoo, että niinku paina välilyöntiä, mut niinku se on sama kuin return to last location. The fuck do I do? Combine files in memory core. Nyt kysymys on, että niinku... Oh, memory core. Okei, siellä. Ja sit boop. Combine data. Connect. Nodes. Great, that's your setup. Okay, get those module caps fixed. Ja no niin kuin rehellisesti sanoen, mä oon olevinaan niin kuin jonkinsorttinen ohjelmoija ja tota niin kuin täytyy sanoa, että tää on niin kuin pikkusen hankala lähestyttävä, mut okay, fine, whatever. Ja nyt kun meillä on nyt tää härpeli, niin me tehdään mitä? Missä mä yleensäkään oon? Mä oon EAS 11 ja siis mitä mun kuulu tehdä, koska mä oon tyhmä. Get outside the clamps. Use the airlock and get out there. Cool. Ja onko se nyt niinku täällä EAS 11? Mä vakuutan, mä en oo tyhmä. Okei. Toi varmaan laitetaan niinku ihan ensimmäisenä kiinni. Sitten tyhjennetään paikallinen hapinvaranto. Avataan ulkopuolinen. The panel where you can rearrange the clamps is on the outer hull of EAS-3. Cool. We could maybe check out a US-12 while we're out here. Ja noin niin kun lähtökohtaisesti, luotko, että se tie, mä tiedän mikä on, vittu mitä ikinä sä haluaisit, mitä mun pitää juuri tehdä täällä.
Et mun piti jotain tarkistaa ja... ihmiskunta on niin tuhottu. Et jos mä niin kun, Anne, minkälaista osviittaa niin kun siihen nähden, että... siis sanotaanko näin, että mä tulin tuolta. Eikä se nyt toi ole. Sanotaanko näin, että olen hyvin epäileväinen. En näe kontrolleja. Down at the EAS arm. Like, niin kun... Getting closer. Look for the controls on EAS 3. Siis täytyy sanoa, että näin niin kuin tekoälyn vinkkelistä, niin täytyy sanoa, että niin kuin, olisiko nyt vittu millään tasolla mahdollista, että olisitte niin kuin kommentoinut tätä touhua millään tasolla, koska niin kuin, täällä ei vittu missään lue, että mikä on mikäkin. Mitä mä oon yleensäkään etsimässä, koska täällä ei, niin kun haluan alleviivata tätä, täällä ei alleviivata, niin vittu missään lue, että mikä on mikäkin. Jos sä sanot mulle, että eti EAS 3, niin mä tavallaan toivoisin, että sulla olisi ollut niin kun jonkin sorttinen niin kun ennalta näkemys, niin kun vaikka ensinnäkin laittaa joku vittu post-it-lappu sen päälle, että mikä on EAS 3, koska siis näin niin kuin ilman minkälaisia nimikointilappuja, niin kuin, miten sä kuvittelet, että jumalata kukaan tietää, mikä helvetti on EAS 3? Niin kuin... Okei, selkeästi mentiin liian kauas. Mikä on EAS 3? Niin kuin, no niin kuin ihan legitisti, mikä niin kuin... Miten mun pitäisi tietää, mikä se on? No tuolla ainakin niin sinne valo, että toi... Shiftillä kulkee kovempaa. Yllättävää, kun se on se vittu sininen valo. What? Pidä S-sä. Pidä W-tä. Okei. Pidän S-sä. Pidän W:tä. Mä tein sen väärin. Pidän S:ää. Pidän W:tä. Päästän W:n. Päästän S:n. Cool. Resetoit tuo. Pidän S. Pidän W:tä. Päästän W:n. Päästän S. That's it. The hull connection points are reading true. I think that's working. Yeah, it's working. It's gonna take a few minutes while the module connection runs its pressure checks. Sam, while you're out there, take a closer look at the damage you detected earlier on the station exterior. What can you see? Okay.
No, tuo nyt ihan selkeästi paskana. No, mä näen monia asioita, mitkä on paskana, mutta kun... No, ehkä tää nyt on se... Okei. Punk. Niinku, okei, fine. Tää asia, mikä tässä on niinku ihan selkeästi paskana, ei oo nyt se niinku tärkeä juttu. Mitä vittua sä peli haluat, että mä raportoin sulle? Siellä on sininen. Onks tää sininen nyt se juttu? Full contact errors. Okei, fine. Elikkä jotain... Tossa yhteydessä. Punk. I'm sorry. I didn't understand the previous instruction. Sam? That damage. Any ideas? Niinku, that damage. Tarkenna, täsmennä. Mikä on tämä that damage? Koska mä yritän katsoa täällä niinku... näitä vitun mutkalla olevia juttuja, niin te anna mun raportoida vittu mistään näistä. No okei, toi nämä. The solar arrays are showing evidence of torsion and stress. Whatever this station has gone through, the arrays had no chance. Take a closer look at the China and Russian arms. The damage to the top of them looked pretty severe. Onks niissä jotain maiden lippuja? Tuolla on niin paljon punaista, että on pakko olla Kiinan lippu. Kai toi on Kiinan lippu. Oisko? On. Ja tää ei sinulle kiinnosta millään tavalla, niinkö? Nyy. Onko se nyt niinku tää, mikä sinulle kiinnostaa? Onko mä huonossa kulmassa? Että niinku, Kiinan... Punk. Tää... jumalauta. Kiinan härveli on niinku ihan täysin paskana. Please repeat your previous instruction. Sam, that damage, any ideas? No, sanotaanko näin, että mä nyt kuvittelisin, että se jumalauta näyttää mun videofiidin. Et tossa on niinku selkeä Kiinan lippu, tää on niinku... Okei, se hohtaa. An unknown material is present at hull fracture points. That looks like what I found in EAS-4. What the hell is it? No, toi Spider-Manista tultu toi... Se mustanen meli toi se ötökkä, mikä tekee se ton... Sen mustapukuisen mömmö Spider-Manin, mikä helvetti sen nimi nyt olikaan. What would you like me to do? Return to EAS-3 and open this hatch. Pitäisikö mun tietää, missä se on? Siis täytyy sanoa, että jos tää niinku... Jumala, tästä on nyt niinku kiinni. Että nää niinku mikään avaruusmissio toimii. Niin jos teillä on joku sellainen kriittinen juttu siitä, että niinku ovet on nimikoitu ja niin poispäin.
niin vittu, minkä takia yhdessäkään vitun ovessa ei niinku lähimainkaan lue sitä, että mikä sen oven idea on. Tässä kun mä jollain tapaa tietää, mikä näistä vitun ovista tää on, koska tää ei niinku siis missään tässä kerro. Jos sä haluat, mä meen jonnekin, millä on Jumala niinku selkeä nimi. Laita se nimi jonnekin nyt vittu selkeästi esille. Koska siis se, että sä oot mulle EAS3, niin ikään kuin sen pitäisi tarkoittaa mulle yhtään vitun mitään. Siinä vaiheessa, kun mä pyörin 3 minuuttia avaruudessa niinku ympäri, niin tässä niin kuin, mun mielestä on niin kuin, aavistuksen kehnoa pelisuunnittelua siinä kohtaa. Tai niin kuin, yleisesti ottaenkin, niin kuin, jos mä olisin niin kuin, tässä kohtaa astronautti, jolla sanotaan, että me EAS3:n ovelle. Mä olisin varmaan saanut niin kuin, tuntikaupalla niin kuin, koulutus ja niin poispäin, että mä tietäisin, niin kuin, mikä on toi, mikä on tämän oven vittu. Hei nyt ihan vittu oikeesti, missä vittu... Et varmasti ole se, mikä hohtaa sinisenä siellä. Niin sehän on kykenemät aukenainen ovi. Tää on varmaan se, mihin mun pitikin mennä. Jep, elikkä ovi kiinni. Ulkona kiinni. Läps. Paineista. Ovi auki. Siinä ei varmastikaan mennyt kuin noin 1.5 tuntia. F ei tee mitään. Okei, tässä kohtaa mun on pakko kysyä, että... Mitä mun kuuluu tehdä? Emma, what can I do for you? Return to EAS3 and open this hatch. Mä oon tätkelle missä. Pallukka on tuolla. EAS3 on täällä. The hatch lights are on. Looks like the connection to Universal is holding. Great work, Sam. Now, lift the lockdown on the hatch, please. Elikkä minkäköhän oven sä haluat auki? Se on varmaankin toi, mikä on, näkyy tuolla suunnassa. Mut se ovihan on auki. 141. Onko mä tyhmä? I'm sorry. I didn't understand the previous instruction. Return to EAS3 and open this hatch. This hatch. Niin niillä hatcheilla tuuppaa olemaan nimi. Okei. Hatch open, elikkä L1. Elikkä 3, 2, 3. Okei, elikkä se lähtee tosta, elikkä YKK, YK, YKK. Elikkä se pitää unlockkaa varmaankin ensin, elikkä 3, 3, 2, 2, 1. Elikkä, okei, yritä uudestaan. Elikkä 5, 1 oikein. YK-kone. Elikkä YKK, YKK, YK, YK, 1.
Hän teki sen. Okay, that's it open. Here we go. Here, let me. Hey, bad touch. Älä. Hello? Lopeta. Nope. Elsa? May? Stas? Where the hell is everyone? Ne on mennyt kaikki kotiin nukkumaan. Jim. Sterling. Mihin mä ollaan menossa? Why is the loop door closed? Josh. Are you there? Oh. Mä ajattelin, että se heittää mut sinne, mutta se tulikin itse perässä. Mutta tosiaan niinku... Tää peli ehkä vähän niinku huutaas raytracea. Tää vois niinku varmasti näyttää ihan helvetisti hienommalta niinku raytracen kanssa. Mitä toi 12 bittiä tarkoittaa tosta nurkasta? No, no, no. Oh no! No, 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 no! Who is that? Onko se joutunut vakuumin uhriksi? Onko se niinku täysin räjähtänyt sen pukkuisen sisällä? Looks like it was exposure. It must have been depressurized at some point before. Sorry, mate. Fuck, I'm so sorry. Relocating. That's your universal camera systems back online now. So keep an eye out for anything while you work. Okay. Okay, Emma on siellä. Hello, is someone there? May, it's Emma. You have no idea how happy I am to hear you. Emma, oh my God, Emma, I'm stuck in Shenzhou. Where are you? We've just made it to Central. Who is we? Me and Sam. I don't know where anyone else is yet, except... Except Stas. He's dead, May. Oh, God. How? It looks like Central depressurized. It's okay now, though. He's in his suit, but I don't think he had O2. What about dun, Jim? Dun, Josh, Ailsa? Nothing yet. We had like a full power outage. Mitä nappeja se niinku olevina painelee? Niinku, mikä on se nappi, mitä pitää niinku toistamiseen painella samalla kun keskustelee niinku toisen okay. kanssa? I'd like to help, but I'm stuck in the Chinese arm. There's something wrong in UN3. It's all locked down. I'll get Sam to look into it right now. Sam, check the station alerts. Make that the priority if you can. Station alerts online. Okay, cool. Fix high priority station alerts. Okay. Miten mä tiedän mikä on high priority? Täällä on jotain punaista. Pup. Olisiko tää joku juttu? 1, 3, 4. Pup. Okei. Sitä ei löydy, elikkä sitä ei siis tehdä. Olettaa sen, että niinku 2, 4, 3. Varmaan tässä jossain kohtaa nope. Varmaan joku näistä läppäreistä tai joku muu kertoo, mitä mun kuuluu tehdä 223. Pup. Niin, villit pavut, mutta...
Please repeat your previous instruction. Look at your station alerts, Sam. Find out what is wrong and do your best to fix it whilst I get this tracker back online. Station alerts! Coolant loop temperature imbalance, UN03, okei. UN03, joka on täällä. Täällä on joku lämpötila juttu, härbeli. Uup. Onko se tää? Coolant networking node, 142, noni. Okei, tää oli varmasti huonompaa suuntaan. Ahaa, tää on varmaan parempaa suuntaan. Laptoppu! Mitä tää haluat mä löydän täältä? Kaksi, neljä, kolme. Ahaa. Oh no, tätäkö tää peli tulee olemaan niinku tuntitolkulla? Oh no. Tästä ei pysty raportoimaan takaisin. Hey Sam, message for Emma. Hey, it's me. Good news is Jim finally pulled me off USES reactor tests as Houston want the EFR on standby tomorrow. So, out of nowhere, the captain gave us a window between shifts, meaning we get to be awake at the same time for once. New restaurant just opened called EAS 12. Food is terrible, but it's got a great view. See you there at 0100. I'd say let's hang out at your bunk, but it's a tight fit, and that woman who sleeps opposite keeps rolling her eyes. See you later, Em. Message ends, Sam. Thanks. Okei, kuulostaa niinku hyvin kiimaiselta. Elikkä nyt varmaankin halutaan toi läppäri. Tyrkylle. Jota me ei voida tehdä. Zoom to interact, okei. Niin ei voi tehdä. Koska mä oon aivan liian kiimainen, niin ei voi tehdä. System link. 4212. No, sillä suunnalla. Numerot oli niin kuin hyvin viitteellisiä. tän mä juuri laitoin päälle. Tossa on, oli jossain tää toinen läppäri. Ei. Oikeesti. Mä hakkaan välilöintiä, mutta mitä ei tapahdu. Memory core. Elikkä... Okei, siihen. Niin, ja... Siihen. Cool. Nyt mulla on jonkin sorttinen kartta siitä, mitä mä kuuluu tehdä. Currently unavailable, elikkä onks mun sitten...
tän kanssa, okei. Elikkä, mitä mä nyt haluan tehdä? Adapter. Technical diagram of the coolant network schematic found in UN03 module. Configuration 1, 2, 3, 4. What? Elikkä läks me tosta niinku esimerkiksi ykkösestä, mikä on niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja yksi alaspäin ja... Alas oikee, ylös oikee. Y, K, K, N, V, Q, siitä... Okei, ei. Ja, elikkä, pup, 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 pup. Okei, cool beans. Nytkö siinä on virtaa? Ei. Tälleen. Okei, okay, joo, fine. Mistä mun pitäisi nyt tietää, mikä adapteri tää on? Elikkä yksi oli kakkonen. Lukeeko tuossa jossain? Mikä se niistä on? Kehnot näyttää. Eikä kakkonen on lusittu. Olisiko tää... Hyvänen... Kuus... Mitenköhän se meni? Nope. Elikkä YKKNEVI. Hei! Huikeeta. Lukeeks tässä nyt missään? 726. 726 on konfiguraatio. Konfiguraatio 3, eli sit se on YKKNEVI6 oikealle. Sitten 23456, eli se on 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6, eli sit se on niinku pup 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 pup. Pup, pup. Sitten pitäis vielä yksi löytää. Vihreätä näyttää. Vitsi kun tässä olisi mouse lukki, koska tää on ihan pikkusen syöpää pyöritellä tätä ympäriinsä. Pup! 2 3 1, pup. Okei, se ei ole näitä. Kuinka monesti toi sama saamainen kuulantihärpeli, mitä mä oon etsimässä, niin monesti kanssa on pyörinyt keskellä ruutuja, mä en oo nähnyt sitä. Editti minähän voisi niinku, laittaa vaikka laskuria. Musta tuntuu, että se ei osaa ehkä laskea niin moneen, koska musta tuntuu, että siitä loppuu sormet kesken. Okei, nyt pitää ruveta jo tämmöstä, että niinku, think outside the box. Okei. Okay. What would you like me to do? Look at your station alerts, Sam. Find out what is wrong and do your best to fix it whilst I get this tracker back online. Okei, okay, station alerts. Nolla yksi, nolla kolme, nolla kuusi. Tietenkö mitä, siis tässä kohtaa siis mä oon hakannut päätäni seinään tämän kanssa.
jo merkittävän pitkään, että sanotaanko näin, että me palataan asialle seuraavassa jaksossa. Ja seuraava jakso on merkittävästi miellyttävämpi katsoa. Ei välttämättä, mutta kokeillaan. Seuraava kertaa. Minä olen Malleksi 2. Tämä on Observation. Seuraava kertaa.